Mä olin aluksi vähän skeptinen siitä, että riittääkö Järvenpäässä porukkaa, jotka olisi kiinnostuneet tämmöisestä meiningistä. Että me voitaisiin järjestää ihan niinku isoja pippaloita, missä puhutaan niinku 200 hengestä. Ei kai siinä muuta. Ei se niinku päätettiin yrittää, koska ei sen paha olisi ollut, jos ei olisi toivonut. Ainakin oltais katsottu se kortti. Jannen kanssa mä oon ollut hyvä ystävä monta vuotta ja sitten on viime vuosina mä oon soittanut levyä 10 vuotta ja Janne kiinnostui aikoinaan siitä meiningistä ja mä näytin sille miten homma suunnilleen toimii ja ei siinä kestänyt hirveän kauan, kunnes siitä tuli paljon parempi kuin minä. Ja sitten Jannella oli ystäviä Tomppa ja Sami. Ja niiltä tuli semmonen aloite jossain vaiheessa tai idea, että pitäisi nyt Järvenpäässä ruveta järjestää jotain pientä. Ja alettiin järkkäämään rikospaikkaa sen takia, koska Järvenpäässä ei silloin ollut mitään tällaista. Ja haluttiin koittaa, että millaista se olisi järkätä tapahtumaa ylipäätänsä. Saadaan ihmisten tietoisuuteen vähän mitä hommaa, kun Järvenpäässä ei pitkään aikaan mitään ollut. En tiedä, toi meni vähän sille aaltoilevasti ehkä kans sitten, että välillä sit se Järvenpää on ihan täysin kuollut. Ja välillä siellä on sitten taas tulee tommosia yksittäisiä tapahtumia, jotka vaan räjäyttää potin. Kimillä, silloisella Jano-residentillä on kanssa ollut vähintäänkin pieni osuus siihen, että siellä on pysynyt elossa semmoinen vähän uugeempi meininki sen perus viikonloppubiletyksen ohessa. Jamppa soittaa junkkabiisejä viimeisen puoli tuntia tunnin täytenä lauantai-iltana ja porukka on siellä kädet ilmassa. Se on ihan ok tommoselta NS-pikkukaupungilta. On törkeä siisti meininki itse asiassa. Rantin Joonas Kaskon Jussi pyysi soittamaan sinne viiman bileisiin ja sitten se oikeastaan siitä lähti sitten, että siellä pidettiin kaiken näköisiä kinkereitä itse asiassa. Joo, meillä on ollut siellä staroikin soittamassa Andreas Saagi, ruotsalainen jamppa. Duunassa aika iso juttu silloin, no, soulful jazzy house-linjalla ja muuta, niin napattiin se siellä sitten Järvenpäähän kanssa soittaa, kun se oli edelliseen iltaan stadissa soittamassa. Tää vähän kokeilla noita laajoja. Joulukuussa 2009 me päätettiin pitää ne ensimmäiset juhlat ja me ei tiedetty, että mitä odottaa, että tuleeko sinne ketään vai tuleeko sinne kaikki. Ja ne oli joulupäivänä vielä sopivasti, kun ihmiset palaa opiskelupaikoiltaan takaisin Järvenpäähän vanhempiensa luokse viettämään joulua. Ja mä ajattelin, että jos joulupäivänä pitäisi pippalot, niin ainakin joku halusi lähteä silloin viimeistään ulos. Mutta siinä oli se koko ilta oli vähän semmoista jännitystä, että kun me oltiin saatu kaikki kammat kasaan, että sit kun me avataan ovet, että tuleeko sinne ketään. Puoli tuntia mennyt ovien avaamisesta, niin se tanssivatti oli jo täynnä ja se pysyi semmosena pilkkuun asti. Ja silloin tuli ensimmäinen kerta semmonen tunne, että tässä on ehkä jotain semmoista isompaa mukana. Että tää voisi toimia tulevaisuudessa myös. Svengi ehkä sen takia, että se on kapasiteetilta todella sopiva. Noin 200 ihmistä plus miinus. Ja se, että se tunnelma on aina uskomattoman tiivis, hyvä. Se on ainakin mulle henkilökohtaisesti sellaisia paikkoja, missä
tykkään eniten soittaa. Niitä on muissakin kaupungeissa vähän vastaavanlaisia, että se ei ole ihan perinteinen klubi vaan. Niin siinä on sellainen oma uniikki karisma siinä paikassa. Aitoa, se on vähän niinku himattois hirveet bileet. Oli oikeesti sillain, että sen huomaa heti kun niinku siirtyy pois Helsingistä, että kuinka tiivis yhteisö voi olla. Ja jengi on avointa oikeesti. Ihan erilainen kokemus kuin Helsingissä. Mä oon ensimmäistä kertaa käynyt Järvenpäässä oikeastaan mun opiskelujen aikoina. Ja silloin tuli selväksi, että Järvenpäässä osataan pitää hauskaa. Järvenpääläisiin ihmisiin on hirveän helppo tutustua. Varsinkin kun tarvitaan tommonen tapahtuma ja venue kuin rikospaikka, niin se vaan helpottaa sitä asiaa. Mulle tulee samanlainen fiilis mieleen, mitä jos oltiin 2000-luvun alkupuolella Pietarissa soittaa. Niin joo. Kemoissa, kun jengi tulee saman tien ovelta, heittää taki johonkin nurkkaan ja lähtee joroon. Sä laitat ekat levyt pyörimään, siinä menee ehkä 5 minuuttia, siellä on jo tanssilattia puolilla, 7 minuuttia tanssilattia on täynnä. What up? Oma niinku rehellinen mielipide on, että sykein klubi Suomessa tällä hetkellä. Ollut jo ihan hyvä aikaa vielä. Siinä on semmonen hyvä pieni niinku lisä. Se on Järvenpäässä ja en mä tiedä, mä en oikein sanoa mikä se on. Itsekin Järvenpäästä kotoisin, niin tietää sen. Siinä on joku semmonen. Siellä on ollut viva. Se on sellainen fiilis, että sinne haluaa aina uudestaan. Mikä sitten minä. Rikospaikka Kemmot on niinku täynnä potentiaalia tietysti. The sound system is awesome. The people are fucking great. Ihan mahtava fiilis. Toi oli ihan mahtava meininki. Siis mä oon käynyt monesti niinku Helsingin ulkopuolella. Ei kyllä missään ollut tommonen fiilis. Tää on asia meininki, tulkaa tänne. Kun itse soitin, niin sen jälkeen mä menin tuonne vessaan. Ihan pissalle. Niin sitten mä heräsin vasta niinku 2:30 sieltä. Mä ajattelin, että mä en tänään kun sen vessaan mene, koska ei oo vaan semmonen fiilis, että teis mieli kusta. Tämä on niin tämän vuoden yksi parhaimpia elämyksiä siinä mielessä, että ne on ennakkoluulottomia jäpi, jotka tekee juttua ennakkoluulottomalla asenteella ja mun mielestä se näkyy. Ja jos oikeasti joku päivä päädyt sinne kannattaa mennä aika ennakkoluulottomana. Toimii hyvin, Järvenpäällä vailaa paremmin kuin moni uskoo. Se mitä mä odotan niin rikospaikassa tapahtuvan seuraavan vuoden aikana, ehkä sellaista straight up party musaa, mitä monesta paikasta nykyisin puuttuu ja toivottavasti eivät pystyy vaan pitämään paketin kasassa ja toivottavasti toi yleisö pysyy samanlaisena, koska ennen kaikkea yleisö ne bilet tekee. Miksi Järvenpäässä on niin siisti soittaa? Se on sen takia, että jengi on ihan uskomattoman hyvin messissä. Askeltaa soittamiseen ja sen aina vaan on niin joka keikan jälkeen, että milloin saa tulla uudestaan.
Mitä rikospaikka merkitsee sinulle? Oikeastaan kaikkea. Se on mulle isä ja äiti ja kasvattanut mut semmoisiksi ihmisiksi, minkä mä oon. Et rikospaikka on niin antanut kaiken. Et mä olin syökskierteessä ja rikospaikka pelasti mut. Ja en mä tiedä, että elämä on tosi raskasta ilman rikospaikkaa. Et sä odotat sitä hetkeä, milloin rikospaikka alkaa. Ja sä tavallaan pelkäät sitä loppuu, milloin se loppuu. Mut se on väistämätöntä. Elämäkin loppuu. Ja joskus rikospaikka on selvitetty, syyllinen löytyy, mutta onneksi se syyllinen on helvetin hyvä DJ yleensä. Ja mikä sen parempaa elämässä kuin olla hyvä DJ. Ja siinä, että yleisöllä on hauskaa. Ja mulle se on ollut semmonen hetki elämässä ja semmonen muutaman tunnin setti, joka on merkinnyt niinku puolta mun elämässä. Että nämä muutamat viikonloput on ollut itse asiassa mun elämä. Et muuten mä pelaan sitä pleikkaria kotona. Ei se ole pleikkari. Nintendo on 8-bittinen. Mä oon 80-luvun syntynyt. Palehtelin tässä, saat kiinni. Mut rikospaikalla ollaan, niin rikollinen itsekin. Mut niin, mitä muuta tässä voi sanoa? Eikä tässä on kaikki sanottu.